Eli mulla on 320 se aikaisempi tää sama kierros. Ja nyt minä teen tällä hyvin hissun kissun tällaiset, että ei mitään äkkinäisiä liikkeitä. Hyvin rauhallinen. Minä olen todella rauhallinen. Televisio on mikä on, ei sille maha mitään. Tässä on meidän tämä ruokailuhuone. Ammattikuvaaja. Tässä on meidän tämä keittiö. Ihan niin kuin poikamiehillä konsana, erittäin siisti. Vai mitä? Tässä on yleisnäkymä olohuoneeseen. Ja sitten tuossa istuu minun läppäri on siinä. Sitten Keijo Olli yrittää lukea, mutta eihän se ennen osaa lukea, kun se ei osaa ennen kuunnellakaan. Sitten se on kauan, sitten sanoi itsekin. Sitten niin ei osaa lukea, mutta katselee kuvia. No, nyt lähdettiin yläkertaan. Ja nyt on mennyt minuutti 18 sekuntia. Tässä on Keijo Ollin käytössä oleva makuuhuone. Näin. Tuosta pääsis ulos tuonne parvekkeelle, mutta ei mennä, kun on pimeetä. Kello on jo 8:30 illalla. Tässä vaan testaillaan näitä videosysteemeitä. Tai tää mikään videosysteemi. Tässä on Keijo Ollin käytössä oleva vessa. Näin. Pannas ovi kiinni. Ai niin. Terve. Tässä vaan valokuvat. No niin. Sitten tässä on minun käytössä oleva makuuhuone. Olen jo tekemässä vähän pois lähtöä, niin sen takia on matkalaukku tuossa. Olen pannut jo Tuijan lahjatavarat sinne. Ja pikkumiehelle, ei nyt pikkumiehelle, kun isolle Juhanille, isolle Juhanille panin kans sinne juttuja. Tässä on minun käytössä oleva vessa. Noin. Tuolla ylhäällä on se, tuolla noin on sellainen lämmityslaite kautta viilennyslaite. Se on nyt käytössä, lämpimä 22 astetta. Noin. Tukee jo niin oven kiinni. Ulos minä en kehtoon lähteä, kun siellä on pimeätä kuin neekerin perseessä. Vaan nyt lähdetään tänne alas ja onpa ihan mukavan näköistä tosiaan tästä, kun kahtoo tästä, ainakin tästä läpi näin. Siinä on olohuone. Siellä istuu Keijo Olli. Tossa on meidän ruokailupaikka. Ja siellä on keittiö. Ja on mennyt 3 minuuttia 43 sekuntia, eikä sano mitään. Minä opin lukemaan, ei olekaan kuvia aina vaan. Oi, no nyt pitää todellakin filmata. Oletko todellakin oppinut lukemaan? Joo. Ja millä kielellä? Kerropas vielä, että millä kielellä. 5 kielellä. 5 eri kielellä. Niin. Ihan sujuvasti menee. Ymmärrät sä mitään niistä? Eihän minun tarvitse ymmärtää. Se on pääasiasta